Se painaa tälle stoppiin, mut silti ei oo kiva aloittaa ja siin hankkii. Kysy somesta, toitin sille vähän avata, kyllä old school on cool, mut ei toi oo ihan kamaa. Kerro mulle, miten se on muka ihana, kato, no sehän on joka jutusta ihan pihalla. Ja ei se mitään iPad ikinä josta, kympin uutiset katsotaan televisiosta. Ne on kaikki ihan saakeli hyvin, mut se kai tän aatteli pyriin. No ja tuolissa mietti huolissa, et mitä tapahtuu sun huoneeseen ja huomista. Kerran näki, kun me halattiin nahkuna. Sen jälkeen pojas tarvii ammattia. Mulla se inhoa mua, mutta en mä tiedä miks. Skitsos, haukku, mut siis leikin kiks. Tää toimii me, toissa. Mut meillä on yksi pieni ongelma. Sun kois pyytä kattaa läskää. Sun äitis kutsu käymä. Suvetele ja häi. Don't mind us behind.